No niin, tervetuloa Ravicorneriin pari viikon tauon jälkeen. Ja viime viikolla ei keritty työkirjoista johtuen äänitellä vihjeitä. Ja tällä viikolla on jo yhdet purkiset. Torvisten kanssa tehtiin tuossa tiistai-iltapäivällä pientä ennakkoa tälle lauantaille, mutta silloin oli hyvin vaikea ottaa kantaa mihinkään prosenttiakaumia sen sellaisiin, niin tehdään tästä vielä tämmönen pieni oma lähetys. Käykää toki tsekkaa, mitä Torviston mieltä hevosistaan ja muista lähdöistä. Et siellä on Hannu aika kova siskus ollut viime päivät ja Jukka tuntuu parantava kesää kohti, kun Teiji lähenee kohti nollaa, niin varmaan tulee hyvä kesä molemmille. Ja kyllä pojilla on ihan hyvät tatsit noihin lähtöihin ja osaa psyykata niitä, niin ei muuta kuin niitäkin jatkossa tsekkailee. Mutta lähdetään tätä 76 purkamaan. Aivan järkyttävä hienotasoinen kierros Vermoon saatu ja rata on parhaimmillaan, niin kuin nähtiin nyt keskiviikkona, niin yksi mikä vaikuttaa, minkälainen vaikutus siinä radan hyvänä ololla on, niin on se, että takaa on vaikea tulla. Että kyllä Vermos tähän vuoden aikaan, kun rata on nopeimmillaan, niin kyllä keulapää on vahvoilla. Ja se kannattaa ottaa huomioon myös näitä 76-pelejä laatiessa. Et mennään suoraan tuohon ekaan kohteeseen nyt sitten pidemmittä puheita. Ja siellä on tällä hetkellä perjantai-aamupäivällä niin yllättävänkin suureksi suosikiksi pelattu 10 Pyörylän Paroni. Prosenttilukema näyttää tällä hetkellä 48 ja mun makuus on kyllä aika paljon. Oli tosi hyvä viimeksi Forssassa, sitä ennen Laukaan jälkeen hyvä 4. Joensuussa ja näin, ei siinä mitään. Nyt on 4 starttitauolta, kapasiteetti riittää ihan selkeästi tähän lähtöön. Pystyy menee varmaan 24 alkuisen tuloksen tässä ja se saattaa riittää, mutta mä en ole ihan varma siitä ja sen takia mä haluan varmistuksia. Jos Pyörylän Paronista sanotaan vielä sen verran, että on nopea lähtiä, hyvä tommonen kohtuu varma meniä, varmaan saa ihan nopeasti ton paalun kiinni, mutta tässä on 2 pientä kysymysmerkkiä. Ensimmäinen on se, että joutuu starttaan tuosta Niemen Cecilian takaa sisäradalta ja se nyt ei välttämättä ihan optimaalinen paikka ole. Satinin Saku on toi niinku ensimmäinen ykkösradalta lähtevä hevonen, että sen pitäisi lähteä ihan puolihyvin, mutta Niemen Cecilias niin aina pieni epävarmuustekijä, että vaikka nyt on mennytkin raviin, niin toi lähtötouhu voi olla sillä haastavaa. Plus, että Pyörylän Paronin vierestä lähtee 11 Laurilan Aamuri, joka lähtee myös aika lujaa. Että tuossa nyt ihan saletis on, että se pääsee pois tuosta sisäradalta heti ensimmäisten 100 metriä aikana. Samalla jos me mietitään paalua ja siellä on tämmöisiä hevosia kuin Turoruutu, Villihuuma esimerkiksi, niin kyllä ne voi saada vähän enemmänkin kuin tuo 20 metriä siinä ensimmäisten 100 metriä aikana etuun tuohon Pyörylän Paroniin. Että ehdottomasti lähtisin varmistusten linjalle. 4 Turoruutu, ilman muuta ensimmäinen varmistusmerkki. Ja sitten käytiinkin vähän läpi tuossa Torvisten vihjeessä, että Jukka sanoi, että on hyvä hevonen ja uskoo siihen, että se pystyy tämän lähdön voittaa, jos saa tarvittavan edun tuohon Pyörylän Paronin alus. En tiedä, onko se ihan parhaimmillaan keulasta, mutta mä luulen, että se ei tässä keulastuu juoksemaankaan. Että todennäköisesti saa hyvän selkäjuoksu siinä kärjen läheisyydestä. Että kyllä mun psyykki on se, että 6 Villihuuma tai 7 HV-tuuri ottaa tuosta keulat ja todennäköisesti se on just toi HV-tuuri. Toki se on nyt 2 kertaa heittänyt vattalleen siitä keulasta, että Turus kesti loppusuoralle asti, mutta sitten viimeksi Forssassa oli viimeinen puolikas jo aika vaikeeta. Et tietysti varmaan selkäjuoksu voisi tehdä hyvää, mutta kuski on semmoinen, että mielellään ajaa aktiivisesti, niin todennäköisesti tässä vielä keulasta kokeillaan. Pitää ottaa huomioon se, että hevonen voi parantaa tosi paljon yhtäkkiä. Tällä hetkellä pelaajat on aika unohtanut se, että se on 2% hevonen. Kuitenkin, niin kuin nähdään, niin on mennyt voltisti 25 aikoja ja maililta toi kauhean ennätys tuolta. Onko Tavastieron muistoa, kun meni 21,9 maili, että kyllä speedia riittää ihan varmasti ja toi juoksurata suosii. Että laajempiin varmistuksiin ehdottomasti HV-tuurin mukaan. Mutta tosiaan Turoruutu selkeä ykköshaastaja. Sen jälkeen 6 Villihuuma. Mun mielestä sekin on pikkusen alipelattu tällä hetkellä 10%. Et tehnyt oikeastaan viimeiset 4 juoksua tosi hyviä juoksuja tai 5. Että tuossa ainut laukkastartti oli toi Teivos, mistä laukkas pikkusen paineissaan tuossa viimeisen kaarteeseen kärjen takaa. Ja mun mielestä olisi voittanut sen lähdön, jos saanut käännettyä 3. vähän aikaisemmin. Ja ei olisi tullut niitä paineita niin sanotusti niin paljon sisään. Mutta sen jälkeen oli Poris tosi hyvä sit ja hävisi ehkä pienen taktisen ajovirheen vuoksi pikkuhyvälle. Että veti 3. puolikka aika lujaa ja sitten linjalla tuli ohituksia. Sen jälkeen 2 aika vakuuttavaa voittoa. Ja mun mielestä hevonen on mennyt tosi paljon eteenpäin. Teivaisen Antti tuntuu sopivan sille.
tekee varmaan hyvän juoksu ja Antti yrittää ajaa aktiivisesti. Et varmaan olisi keulapaikka mielessä, mutta en tiedä, pystyykö vastaan tuolle HV-tuurille. Mutta joka tapauksessa niin ei ole niin huono hevonen, ettei pystyisi voittamaan Pyörilän Baronia. Et paalut, mun mielestä just nämä on nyt ne hevoset, joita erottuu. Et nelonen Turoruutu, kutonen Villihuuma, HV-tuuri ehkä sitten leveimpi. Niemen Cecilia tietysti mainittava, että jos menee ravia, niin pystyy voittamaan näitä lähtöjä. Nythän se on vähän varmistunutkin. Mutta muuten tuntuu, että toi paalu on ehkä vähän köykäinen sit verrattuna näihin takamatkan Pyörilän Baroniin ja noihin muihin paalun menijöihin. Pyörilän Baronista takaa ehkä Iinan Maestro, semmoinen C-hevonen niin sanotusti, että onhan tuolta tulemista, mutta hevonen on ihan hyvä ja prosentin merkki, niin ei unohdeta sitäkään, että Suurosen talli tuntuisi olevan aika kova siskus, niin kuin nähtiin Karmela keskiviikkona ja muutenkin sieltä on tullut aika hyvää menijää nyt viime aikoina radoille. Sitten toinen lähtö, 2600 metriä haastajadivisioona karsinta ja on sitten todella hyvä tasoinen ja tasainen lähtö. Tuo 2600 metriä tekee sen, että se ei ihan hirveästi saisi kaahotella alus, että se kyllä tuntuu väkisinkin sillä viimeisellä puolikkaalla ja Vermon pitkällä loppusuoralla, mutta mun mielestä siihen alkukaahotteluun on kaikki elementit olemassa, että nelonen Idas Owen ensinnäkin, se lähtee tosi lujaa, sillä varmaan halutaan ajaa keulasta, jos mahdollista. Kutonen Kalle ja Lancelot, samat sanat. Sitten tässä on tämmöisiä puolikovia lähtiöitä. Riemanhompilla tuskin satsataan seiskalta, Rantsnero Kasilta vähän sama juttu. Peter Boost lähtee ihan hyvin, Jody Macchio, että kyllä tässä alku mennään aika raikasta niin sanotusti. Ja no Kalle ja Lancelotista pitää sanoa ensin sen verran, kun tuli tuosta keulapsyykkiin, niin Jukka sanoi aika hyvän tipsin mun mielestä tuossa Torvisten vihjeessä, että se oli hukannut siellä Forssassa niin kurveihin aika paljon vauhtia, että oli vissiin vähän painanut ja hakenut niin, että sen takia se loppusijoitus jäi niin heikoksi, mitä se jäi, että tosiaan osoittanut aiemmin menemässä siitä keulasta aika hienosti, ja just Kuopion tyylisellä radalla Vermo on vähän saman tyylinen, että keulapää suosi, että jos saataisiin keulan haettua ensimmäisen puolikkaan aikana ilman, että se maksaa ihan älyttömin, niin kyllä se vahvoilla tässä on, että pikkusen ehkä liikaa nyt tuijotettu tuohon viime suoritukseen, etenkin kun kuulin noin Jukan kommentit. Nelonen Iidas Open on tosi väkevä peli, sitä ei voi unohtaa. En tiedä, ehkä pikkusen liikaa pelattu siihen nähden, että mä en ole ihan varma tuosta keulapaikasta, että jos se nyt sen saa, niin se maksaa kyllä tässä, että Iikka tuskin heti luovuttaa. Mitäs muita? Niin Jody Macchio ykkönen, se on mun mielestä niin kuin ehkä lähden parhaita merkkejä. Mä tykkään, että se on ikäluokkatason meniä ja Korveno ja Tuomas osaa laittaa hevoset siihen kuntoon, että ne tulee tauolta valmiina. Ja kyllä mä jotenkin luotan, että se on tässä niin kuin aika korkealla ja heti ekaa starttiin. Et mun mielestä niin kuin luokalta ja kapasiteetilta se on tää lähden kovin meniä. Ja jos toi ykköspaikka nyt ei joudu tai jää kohtaloksi niin, ja pääsee sieltä ulos, niin kyllä se lopun tulee lujaa ja varmasti pystyy haastamaan nämä kovimmat menijät. Mutta tosiaan suosikista ei ole puhuttu mitään ja ansattu onkin 11 Shadow of Brisbane. Todella hieno menijä ja toi niin tulee loppuun asti aina, että pystyy tekemään omaa juoksua. Nyt on takakengät taas pois, niin kuin ollut kahteen viimeiseen starttiin ja sellaisella balanssilla vielä astetta parempi, että pieni menijä, mutta sydän ja jalat menee kyllä aika kovaa vauhtia. Tykkää hevosista kovasti ja Harri osaa sillä ajaa. Et todennäköisesti tekee semmoisen kierroksen mittaisen kirin tuolta takaa. Ja kyllä se niin tämän hevosen kohdalla niin se saattaa riittää voittoonkin asti. Mutta kyllä tässä täytyy silti, takarivi on niin paperilla hyvä, jos alku mennään lujaan. Mutta kun tämä on 2 ja 6, niin vaikka siinä mentäisi 500 metriä lujaa, niin jos sitten päästään rauhoittamaan vauhtiin, niin kyllä tuo taka on taas Vermos tulemista. Tämä on vähän kaksipippunen lähtö ja sillä ei hankala arvioida. Et kun tässä ei välttämättä taas niin jälleen kerran se dötsihevonen saattaa puuttua, niin jos sen keulan joku saa ilman kauheita alkurevittelyä, esimerkiksi Kalle ja Lancelot pääsee mitan edelle tai Idas Owenin ja Idas Owen ottaa vaikka selän siitä, niin kyllä se kaksikko on siitä aika vahvoilla tosta. Mun mielestä dötsihevosia, niin ehkä vitonen Sunbird Chelsea voisi olla semmoinen, että Hannu vähän povasi, että siltä saattaisi lähteä nyt taas ehkä kenkiä pois. Et jos sillä ajetaan ilman kaikkia kenkiä, niin se voi parantaa tosi paljonkin. Et Jukka siltä taisi voittaa pari lähtöä viime vuonna ja on ihan hyvä kapasiteettinen jätti yllättäjä niin sanotusti. Mutta tosiaan ei tässä yhtään hevosta muun silmään osu, ketä ei voisi voittaa. Että kyllä nämä on kaikki ihan puolimahdollisia. Ysin Lautaanista täytyy sanoa sen verran, että mä en haluaisi joka viikko sitä vastaan huutaa, kun se on tehnyt hyviä esityksiä. Mutta kyllähän se sarjat on noussut ihan järkyttävän paljon. Että se on tienannut pieneen aikaan 12 900 rahaa tuossa niin tämän vuoden puolella. Ja kyllä se niin jossain vaiheessa alkaa näkymään. Että edelleen Lähdekorpi sanoo aina, että hevosta ei tunne
rahojaan, eikä sillä lailla, että samanluokkaiset hevoset juoksee niin kuin näissä vähän ylemmissäkin sarjoissa, mutta se, että kyllä sit jossain vaiheessa tulee vastaan. Tuo 9 paikka tosin on Lovetownilla ihan hyvä, mutta en mä nyt ihan varma, että se pitäisi olla enemmän pelattu kuin esimerkiksi Kallella Lancelotti, jota kuitenkin tuo eturivi niin kuin lähtökohtaisesti suosii, että se on ehkä vähän liikaa nyt tuijotettu Kallella Lancelotin viime esitykseen ja samoin sitten Lovetownia. Että kyllä mun rankingi on Shadow of Brisbane, Kallella Lancelot, sitten Iidas Owen, Joe DiMaggio ja sitten ehkä tulee isompi nippu hevosia. Mutta tasainen lähtö ja kyllä kengitysinfot on tässäkin isossa roolista, kannattaa kuunnella niitä ja proovit samoin. Ja tietysti taktiikoista kannattaa vähän ottaa selvää, että jos siellä sanotaan vaikka, että Kallella Lancelotille ei satsata lähtöön tai Iidas Owenille ei satsata lähtöön, niin kyllä se jonkun verran muuttaa. Ja ihan ei kannata unohtaa Joe DiMaggiotakaan niissä alkutohinoista, kun se on vähän semmoinen kaksipippunen hevonen, että vauhtia riittää ihan varmasti ja saattaa pystyä haastamaan jopa alussa, mutta lopussa varsinkin niin ihan hyvä merkki. 3. lähtö on sitten tämmöinen tähtidivisioona karsitaan enintään 80 000 euroa tienonneille ja täällä 9 Kostello ansaittu suosikki, mutta nyt alkaa olla pinnatkin siitä kohdilla. Mä pikkusen yllätyin, että ne on noussut noin korkealle. Toki hevonen on hyvä ja tekee karmeita esityksiä, mutta kyllä 74 pinnaa tällä hetkellä, niin on se aika paljon. Että tietysti Tupamäen Risto palaa rattailla, on pieni vahvistus ja tää Kostello oli Teivos tosi hyvä tiistai, meni 24-3 täyden matka ja hävisi vaan Särkänkallelle, joka lähti 40 metriä edempään. Et en mä usko, että näistä kukaan olisi ohittanut Särkänkalleen sieltä, mutta kyllä tässä nyt aina silti kysymysmerkkejä on, ja kun tää on ihan hyvä tasoinen lähtö, siis sillä että pari ainakin haastajaa, jotka osuu silmään. Toki Kostello on hyvinkin osuva ja kohtuu haastava kierros, niin kyllähän sitä varmaankin voi kokeilla, mutta jos haluaa hakea isompaa pottia, niin kyllä mä sitten ainakin huomioisin seuraavat hevoset. Eli 2. Tarun Tuoli nyt ihan ehdottomasti. Silloin niin kuin paras mahdollinen lähtöpaikka tähän lähtöön on parantanut koko ajan tauon jälkeen ja kapasiteetti ei varmaan häviä Kostellolle yhtään. Et edelleen korostan sitä, että mahdollinen tulevaisuuden kuningatar ja kyllä jotenkin usko on kova, että sitä ei ole vielä edes niin kuin kaikkea parasta nähty tänä vuonna, että se parantaa varmaan kesää kohti ja isoja lähtöjä kohti. Että kannattaa ottaa huomioon. Tuo eturivi on vähän kaksipiippunen, että se periaatteessa varmaan lähtee lujaa, jos se lähtee ralliin, mutta mä en tiedä halutaanko sillä satsata, että eiköhän sillä oteta tuossa kunnon niin varman päälle tuo lähtö ja noita paikkaa siitä toisesta 3. ulkoa ja tehdä sit siitä semmoinen napakka kiiri. En tiedä kuinka napakka se voi olla, kun tosiaan Kostello lähtee 1300 metriä ennen maali 3. Mutta no, joka tapauksessa niin Tarun Tuuleen ei voi unohtaa. Sitten 4. Piispalan Santeri on mun mielestä niin kuin ihan unohdettu taas, että en mä tiedä, viimeksi Forsas oli kuitenkin kaikkien idea, ja siellä loppusuoralla, en tiedä laukkasko voittoonsa, Kuparikin oli ihan hyvän näköinen vielä keulassa, mutta vähintään kakkossia laukkas siihen, ja sitä ennen jäi kaikki tällä Helsingissä pussiin, että nyt 3 pinnaa pelattu tällä hetkellä. No joo, 2,5 pinnaa, kyllä niin on mun mielestä käsittämättömän vähän, että kuitenkin kovakapasiteettinen hevonen ja pystyy tekemään omaa juoksua ja varmaan parantaa edelleen. Tämä on 3. startti nyt tauolta, niin tai no hetkonen, on nyt vähän enemmän tuossa, mutta kuitenkin niin kesää kohti mennään ja hevonen varmaan vetristyy jatkuvasti. Sitten toinen, mikä pikkusen ehkä unohdettu, 8 Humu, joka oli Forssas pikkusen haparoi startissa, jäi sitten siinä niinku just sen verran, että ei saanut pidettyä keuloa ja kuporia vastaan. Sen jälkeen teki hyvää esityksen ja kovassa lopetuksessa meni 24.7 oman volttiennätyksensä. Että oli mun mielestä ihan puoli positiivinenkin. Ja sitä ennen tosiaan tuolla kaustisilla hirveissä olosuhteissa niin lopetteli 6 sekuntia kovempaa kuin Polara viimeisen puolikkaan niin kilometriä jos mitattuna. Kyllä siellä niin Humullakin on kapasiteettia tähän. Ja sitten tässä saattaisi käydä jopa niin, että kun tuossa on kaasuantti kasiraiteella, niin sehän voi päräyttää tuosta keulaan vaikka. Sanotaan, että tuossa on kovin lähtiöitä, niin kuin oikeasti kovin on varmaan 5 Paletin Salama, Nopsan vauhti. Mutta mä en usko, että niillä halutaan ajaa keulasta ainakaan Nopsan vaiheella. Paletin Salamasta en nyt sitten tiedä, että sehän voi haluta itse ajaa keulasta. Mutta joka tapauksessa niin Antti kun satsaa tuolta starttiin, niin sehän voi päästä vaikka keulaan ja 2 pinnan hevosena Vermos keulasta Antti Teivainen Humu. Ja mahdollisesti jos päästäisiin vielä vähän kenkiin riisuun, niin onhan se nyt ihan hyvä haku tähän. Ja muuttaa sitten myös juoksun luonnetta, että kyllä Kostelokin joutuu siinä vaiheessa hommiin. Että semmoinen ihan hyvä merkki. Kupori taas sitten tuntuu, että ehkä vähän saanut nyt liikaa kannatusta. Tai en tiedä 6 pinnaa, mutta joka tapauksessa niin kyllä mielestäni Piispalan Santeri ja Humu pitäisi olla enemmän pelattua kuin Kupori. Viime kerran esitys oli hyvä, siis toissa kerran esitys senkin jälkeen tullut voitto, mutta kyllähän tämä nyt, en tiedä sitten onko tämä takaa niin hyvä. Että varmaan sitten läheltä keulasta olisi parhaimmillaan. Nyt voi joutua vähän
tekee itse hommi. 3 Diporeksi, niin se on varmaan semmoinen, että se on taas 4 joukossa, mutta mä en kyllä, mun mielestä se ei vaan halua voittaa, että se kyllä tietää aika hyvin, missä se maali on, vähän liiankin hyvin, mutta hyvä niin kilpahevonen kyllä ja tekee tasasta työtä. Mutta Kostelo selkeä ykköshevonen, ehdottomasti varmistajien ykkösmerkki Tarun Tuuli, selkeä Piispalan Santeri ja Humun Humu, että tuommoista 2% Piispalan Santerit ja Humut verrattuna sitten taas viime kerran prosentteihin ja esityksiin, niin kyllä mun mielestä ne on niinku ihan totaalisen unohdettu, että niitä mukaan. Sitten 4. kohde, täällä on Tamma lähtö, enintään 35 000 euroa tienanneille, ja en ole nyt kattellut tai lukenut mitään kommentteja, tässä mennään niinku ihan blankkona niin sanotusti, en tiedä missä esilläkään, mutta on mielenkiintoista, että tämä Pidon Kemppi on ilmoittu tähän 35 tonnin Tamma-ryhmään, että varmaan tässä on joku isompi tarina tosiaan taustalla, ja halutaan ehkä katsoa vähän, että missä hevosen rahkeet on. Et se on ollut tosi hyvä noissa alkuurastarteissa. Olihan se Forssaskin niin järkyttävän hyvä siitä Dödsistä, että ei se voinut oikeastaan mitään takaa kirineille. Et teki tosi hyvän juoksun ja saattaisi olla semmoinen Tamma, jonka mielellään näkisi, jos sopiva lähtö sattuu, niin esimerkiksi tuolla Sulvallassa Elitloppet viikonloppuna. Et jotenkin tuntuu, että voisi siellä niin kuin pärjätäkin. Et vahva meniä ja voiton tahtoinen ennen kaikkea. Mutta kyllä täytyy sanoa, että niinku, ei se suosikki pitäisi tässä lähdössä olla. Et vaikka on nyt minkälainen meniä, niin aika rutinoimaton meniä. Sitten kun katsotaan, minkälaisia vastustajia tässä on, niin kyllä mua niinku pikkusen hirvittää. Et kyllä se varmaan hyvä juoksun tekijä Toton nurkilla on, mutta jos me lähdetään tuosta niinku ykköshaastajista mun tämän kierroksen idea varmasta, niin numero 4 Agnes on mun mielestä sellainen hevonen, että näitä tammalähtöjä niin pystyy voittaa, jos ei nyt mennen tulle, niin ei kaukanakaan. Tosi hyvä, vahva meniä. Teki viime vuonna oikeastaan semmoisen niin jännän nousun vasta sille omalle tasolle. Sitä ennenkin teki hyviä juoksuja, mutta viime vuonna tuntui, että se otti askeleen vielä eteenpäin. Ja mä en näkisi mitään syytä, miksi se pystyisi ottaa vielä yhtä askelta. Tämä on tämä Bossis Lindi perittäjänä semmoinen, että saattaa olla, että nämä hevoset kehittyy vähän vanhemmalla kielellä vielä, että tämä taitaa olla sama ikäinen kuin tuo Shadow Woodland, ja siitäkin huomattiin se eka starttitauolta, kun se tuli, ei nyt ole todellakaan suoraan verrannollisia, mutta tuli vaan mieleen, niin sekin oli aika valmiina jo, ja on saattanut ottaa vielä 7-8-vuotiaanakin yhden askeleen, ja mä en näe syytä, miksei tämmöinen Agneskin siihen pystyisi, kuitenkin 28 starttia vasta uralla takana, ja nyt on saatu talvi todennäköisesti treenata rauhassa, ja Torvisen Jukka kehui, että sieltä on ihan positiivisia tallikommentteja tullut. Ne kannattaa toki kuunnella vielä niin kuin jostain ämyreistä ennen varsinaista lähtöä, mutta kyllä mulle niin kuin Agnes, niin se on, en mä tiedä, mun mielestä se on niin kuin kierroksen paras merkki ja mun oma idea varma. Jos lähdetään perustelemaan sitä, että vaikka on tauko alla, mutta minkä takia se mulle maistuu, niin se, että tämä eturivi näyttää tässä lähdössä pikkusen siltä, että siellä ei semmoista varsinaista tykkiavaa ole. Ja sen lisäksi tässä aika monelle haetaan selkäjuoksua varmasti. Että 3 Angry Lady, 5 White Excel, 7 Angel väli. Voisi olla semmosia ekoja keula, että 1, 2 ja mun mielestä auttamatta jälkeen tuossa lähdössä. Sitten taas Twilight Vixi ei varmaan ihan riitä, eikä se varmaan satsatakaan. Mielenkiintoista on toki nähdä, mitä Tommi tekee tuolla Jadin rattailla. Että sehän pystyy lähteä lujaa ja tietysti se on myös semmoinen hyvä haastaja tässä, että tuntuu taas tosi unohdetulta oikeastaan. Viimeksi oli vähän vaisumpi, mutta sitä ennen hyviä esityksiä. Ja Joensuuskin meni laukan jälkeen vähän reilu 1900 metriä läpi, että oli tosi hyvä sinne, vaikka rata ei varmaan oikein sopinut. Niin joka tapauksessa, niin Agnesilla voisi olla pieni sauma jopa keulajuoksuun tässä, joka ei kyllä millään lailla ole mikään välttämättömyys. Tämä tulee muualtakin ja osoittanut menevänsä myös niin kuin kuoleman paikalta, pystyy tekemään siitä riskejä ja esityksiä. Et mun mielestä on niin sanotusti väärissä sarjoissa vielä tämä hevonen, että pystyy tekemään nousuja. Mä uskon, että tämä kesä tulee olla sille hyvinkin tuottoisa, jos vaan pysyy ehjänä. Jos nyt mietitään vaikka noita viimeisiä startteja, mitä näkyy tuolla taulussa, niin se on voittanut aika paljon kovempia hevosia, mitä tässä on vastas. Plus, että tuossa viime startissa oli esimerkiksi Like Youta vastaan pelattu 1,5 ja 7,6 kauhea pörrö niin sanotusti. Ja jäi siinä sitten niukasti toiseksi aika raakan juoksun jälkeen. Ja jos nyt mietitään, minkälaisia tosiaan Like You on tullut nyt tauolta, ja mun mielestä nämä on kohtuu samantasoisia hevosia, tai voidaan puhua samankapasiteettisista hevosista, jotka tulee varmaan nouseen sarjoissaan, niin jos Like You olisi tässä lähdössä, niin kyllähän se olisi niin kuin aika paljon enemmän pelattu 28 pinnaa, vaikka tulisikin tauolta. Et mun mielestä Agnesis on ideaa.
puhutaan nyt kuitenkin muistakin hevosista pikkusen. Mä oon tässä vissiin 5 minuuttia puhunut siitä, että kuinka Agniis on mun herkkumerkki. No tietysti täällä, kun mä sen sanon, niin tää Ravikorrerinkin katsojia on sen verran paljon, että sehän nousee tosta yhtäkkiä 40% toi prosentti. Että siinä meni mun idea, mut vitsinen. Sitten eteenpäin, niin kyllä 2. Mountain Cleaver on kyllä sellainen, mikä pitää huomioida, jos haluaa varmistella, että se on riskimeniä ja tuo 200 on sille kaikkein paras mahdollinen, että on valmiiksi toisen radalla ja pystyy tekemään omaa juoksua, tarvittaisiin jopa dödsistä, mutta varmaan haluttaisiin ajaa välillä jostain muualtakin. Ihan hyvä merkki. 8 Stone Night Jade, niin kuin sanoin, niin on kyllä tosi paljon unohdettu, että 5 pinnaa vaan lyöty ja kyllä se, niin kuin sanotaan, kyllä se 10 pinnan sauman osaa omaa pahasta paikasta huolimatta, että pystyy napakkaan lopetukseen ja Tommi on taitava kuski, niin se voi saada tosta, se kuitenkin varmaan lähtee vähän eteenpäin ajan, niin voi saada nopeasti jonkun hyvän ulkoparin paikan, eikä se keulojuoksukaan nyt ihan mahdottomuus ole. Sitten, jos ihan pommii vielä tosta haetaan prosenttihevosta, niin 9 Made in Shade ja tulikuuma Torvisen Hannu rattailla. Hannulla on mennyt aika hyvin pari päivää tässä ja tuntuu, että vähän niin kuin itseluottamuskin noussut tossa, että aika hyvin ajoja tehnyt ja voittanut ja Vermos tuntuu kulkevan, niin miksei täskin. Made in Shadella on hyvä pätkä ja tosta jos saa sopivia selkiä, niin pystyy ainakin sinne Toton nurkille. Mutta mun kierroksen ensimmäinen varma kaikesta tästä huolimatta on Agniis ja Bidon Kemppiä kyllä seurataan mielenkiinnolla ja toivotaan, että se tekee hyvän suorituksen, että siinä voi olla tulevaisuuden hevonen. Ja näin. Mutta sitten mennään Valedivisioona karsintaan ja täällä 2. Suivikas, 55 pinnanen suosikki. Ansaittu suosikki, pinnatkin on kohtuu oikeet, mutta kyllä tässä haastettakin riittää, että ei tää ihan helppoa voittaa. 3. Camry nyt tosta eturivistä osuu ekana silmään, että sehän on tällä hetkellä niinku lopullinen keulahevonen. Ja sillä ajetaan varmaan siitä. Ja mun mielestä se on Vermos tehnyt aikamoisia haamujuoksuja väillä keulasta ja pystyy kyllä repäsemään vaikka 22-23 vauhtia tuon täyden matkan läpi hyvällä kelillä. Että kyllä siinäkin sitten niin kuolemanpaikkahevosella on tekemistä. Toki Suivikas, jos joku siihen pystyy, mutta joka tapauksessa niin Camryka voi ihan unohtaa. Että kyllä se 10 pinnalla, niin kyllä mä uskon, että se enemmän kuin kerran 10 voittaa tällä lähdön kuitenkin. Suivikaskin viimeksi, niin en tiedä, oliko se kelistä vastaan, mutta kyllä se mun mielestä niin oli se nahkee. Niin tää on vähän jännä, kun et vahva hevonen, niin aina ajatellaan, että sit kun on paskakeli, niin se on yhtä kuin, että vahva hevonen voittaa. Se on vähän väärä oletus ja saattaa olla Suivikkaankin kohdalla näin, että esimerkiksi toinen haastaja, mikä täällä osuu silmäin Tuikun Poju, niin silloin oli ilmeisesti Kaustisilla vähän se homma, että se keli ei niin kuin millään tasolla suosinut. Että nämä vahvat runttajakin, niin kyllä nekin tarvii usein pitoa ja jos se menee oikein möniäiseksi se rata, niin silloin saattaa tulla haittaa. Mutta nyt tosiaan ei tarvitse sitä miettiä tänä lauantaina, että rata tulee olemaan niin kuin huippunopea ja se varmasti suosii sekä Suivikasta että Tuikun Pojua, että näitä muita. Mutta jos tietysti yksi hevonen, mikä pitää nyt nostaa niin kuin Suivikkaa haastaisi, niin kyllähän 112 Vitteri. Et paikka on todella paha tämmöiselle nopealle hevoselle, joka olisi eturivistä parhaimmillaan. Mutta kyllä se sopivia selkeä saadessaan, niin pystyy aika napakasti tuon lopettamaankin. Tietysti siltä nyt pitää nähdä se hyvä juoksu, kun tuossa on nyt 2 tuommoista niin kuin epäonnistutta suoritusta alla, että molemmissa on kyllä rataolosuhteet ollut vastaan, että sinänsä niihin löytyy selitys, mutta joka tapauksessa niin ei se hevonenkaan nyt ihan satku ollut. Et toki tuommoinen nopea Suomen hevonen, niin kyllähän se nyt niin kuin näillä keleillä niin on se parhaimmillaan. Siinä voisi olla semmoista pientä jopa niin kuin ideavarmaa aineesta, jos olisi eturivin paikka, mutta kyllä tuo takaa tietysti on vähän tulemista. Toki täytyy ottaa huomioon, että 10 Tuikun Poju antaa varmaan ihan hyvät vetoavut siitä, että sillä varmaan lähdetään kuitenkin aikaisin reissuun, ja se on näyttänyt omaavansa speediäkin ihan tarpeeksi. Ja sama sitten toi diktaattori, että varmaan niin kuin kolmannen radalla ei tarvitse yksin olla, että sieltä saa ihan hyvät vetoavut, että sillä lailla mielenkiintoista nähdä. 1. Topper, mainitaan nyt siitä sen verran, että ei varmaan voita tätä lähtöä, mutta voi roikkua yllättävän korkealle, jos ajetaan ilman kenkiä tosta. Viimeksikin laukkasi ehkä voittonsa maaliin siinä, tai ainakin tosi niukasti jäi toiseksi sitä ennen kova lopetus Tampereella. Et ilman kenkiä eri hevonen, en usko, että voittaa tätä, mutta kannattaa nyt ottaa huomioon, että jos haluaa jotain jättiskrellejä etsiä, niin toi paikka ja kaikki, niin ne voisi olla ihan ok. Mutta kyllä mulle Suivikas selkeä ykköshevonen, Camry haastaa, Vitter haastaa, Tuikun Poju. Niillä 4 pitäisi olla tukos. Sitten ehkä jos haluaa leveämpää, niin sitten tulee diktaattori, ehkä topperi. Pokeri ei oikein näyttänyt vielä mitään, mutta siltä pitää odotella vähän lisänäyttöä. Mutta joka tapauksessa niin
4 hevosella mun mielestä, että niillä tää on läpi. Ja jos haluaa mennä kapeammalle, niin se suikkaa varmaksi laittaminenkaan nyt ihan väärin on. Torvisen Hannuhan laittoi pelkkiä Suomen hevos varmaan, kun se tiesi, että nämä kaikki voittaa. Että silloin oli muun muassa suivikas varmana, että katsotaan kuinka pojan käy, mutta kyllä mä ottaisin varmistuksia. Sitten 6. lähtö. Se on yksi hienotasoisimpia lähtöjä mun mielestä tälle tasolle, mitä Suomessa on välttämättä ikinä ajettu. Että kyllä enintään 125 000 euroa tienanneita hevosia viivalla. Ja tässä on mun mielestä 2 tai 3 tai jopa 2 ja 3 hevosta, jotka voisi olla vaikka tuossa päälähdössä mukana. Ja kisaisi siellä varmaan ihan tasapäisesti näiden Surprise Lordien ja Express Duo Jonttepoiden kanssa, että ainakin tällä hetkellä. Että kyllä niin kuin, jos lähdetään nyt kakkosta Jacqueline Monamista, niin kyllähän se on taas näyttänyt niin kuin kevään tulleen, että mikä se on tammojaan. Et aivan järkyttävä esitys tuo Forsassa, että kun Leivo oli miettinyt keskeyttämistä, niin ei mitään, hevonen tulee runnoa sieltä. Mä en nyt kellottanut, mutta tässä tulee jotain 12 ja risoja läpi sen laukan jälkeen. Että on se raaka peli. Ja toi kakkospaikka on sille kaikkein paras mahdollinen. Se lähtee itsestään kohtuullisen lujaa, mutta ei varmaan ihan keuloja saa tässä suoraan eikä tarvikaan saada. Et musta tuntuu, että nämä kaikki vastustajat, jotka sen keulan ottaa, niin kyllä kumartaa sen sitten Leivolle. Ja sit ollaankin niinku ongelmissa niinku muiden hevosten suhteen. Sitten kyllä siitä on paha ohi tulla. Mutta pakko nyt nostaa tämä 10 Amaretto Scoop, joka on aivan hirveä peli. Et en mä tiedä, mitkä tämän pohjat on, ja kun ei niitä oikein tunnu niinku näkyvää. Et kun tämä parantaa vaan jatkuvasti, ja tämäkin on kuitenkin vasta 6-vuotias ruuna. Tähän voi mennä vaikka mitä vielä, että tuohon niinku 68 tonnia tienannut hevonen, niinku paperilla voisi sanoa, että on raas Ylisaaressa, mutta mun mielestä ei ole niinku todellakaan. Et ton rahaseksi hevoseksi niin kapasiteetti on järkyttävä ja se on nähty nyt monta kertaa. Että kyllä se pystyy haastamaan ja tulee vaikka sitten kuoleman paikalta, mutta en nyt ihan varma siitä, tuleeko kuoleman paikalta ohi Jacqueline Monamista, että kun mä en tiedä tulisiko noista päälähdön hevosistakaan yksikään siitä ohi, niin en mä tiedä tuleeko täskään, että sillä tuo takarivi antaa pikkusen tasotusta. Sitten 1 Demi de Veloux. Siitä on kyllä pakko sanoa, että mun mielestä se on edelleen Suomessa niin pikkusen aliarvostettu tamma. Että jos mä mietin Suomen tamma huippua ja rupean psyykkaa, että ketä siihen kuuluu, niin jos Twixboa siitä ei lasketa Ruotsissa syntyneenä mukaan, niin kyllähän se on niin Jacqueline Monami, Venice ja Amazing Soul. Ja tänä vuonna sinne nousee ja on noussutkin mun mielestä Demi de Veloux, joka on todella hyvä ja tamma. Ja mun mielestä EP on tehnyt sekä valtava hienoa duunia, että sitä on rakennettu niin rauhassa. Vaikka EP:llä on välillä aika raisu ajotyyli ja näin, niin kyllä Demien tuntuu, että se on siis semmoinen prinsessa, jos se haluaa oikeasti rakentaa vielä niin kuin pitkäaikaisen menestyvän hevosen. Ja mun mielestä se on niin kuin nyt viimeisen 1,5 vuoden aikana ottaa niitä kehitysaskelia, että mitä siltä on tavallaan odotettu ja mitä ja suvun puolesta odotetaan. Että Bradin sisko kun kyseessä, niin ei ole mikään ihan huono sukunenkaan ollut alun perin, mutta tosiaan nyt on tullut ehkä sen luokkansa niin kuin tasolle myös niin kuin urheilullisesti. Toi sisärata tosin tässä lähdössä, niin se ei ole mikään ihan herkkupaikka. Että kun täällä just Torvisten kanssa juttelin, niin Demille ei vissiin voisi lähtöä satsata yhtään. Että se muuten menee laukalle, ottaa ritolat siinä, että joutuu lähteä sillä puolivarovasti. Ja se voi tosta jäädä pikkusen haastavia asemiin, mutta kyllä jos se tilat sieltä löytää, niin kyllä se vaarallinen on tässä. Et toki nyt, miltä tuo kakkospaikka esimerkiksi olisi sille paljon paremmin, mutta ykköspaikka, niin ei se välttämättä ihan kaikkein paras ole. Mitä nyt sanotaan viimeistykset, niin Kuopiossa oli vähän tekemätön paikka ja Sulvallas ihan järkyttävän hyvä esitys. 3. rataa, melkein koko viimeinen kierros 10 läpi ja siellä oli kovin vastustajia vastas ja teki kyllä hyvän suorituksen. Ja EP itse asiassa sanoi siellä niinku Sulvallas, minkä nyt kaikki muutkin tietää, että niinku Demi de Veloux on vielä parempi kuin Global Option. Se on ihan selkeää, mutta jos mietitään, että nyt Amaretto Scoopia, niin Amaretto Scoopihan tuli viimeksi ohi nimenomaan Global Optionista, joka taas oli pelattu suosikiksi Amaretto Scoopia vastaan. Et jos mietitään, että Demi on niinku luokan parempi tai askeleen parempi kuin toi Global Optioni, niin kyllähän nämä, jos miettii lähtöpaikkoja näin, niin kyllähän tietysti ehkä Demi voisi olla pikkusen enemmän pelattu kuin Amaretto Scoop tuolta takarivistä. Et kyllä mäkin siinä tietyn luokkaeron näen, että vaikka Amaretto Scoopia tuossa kehuin niin tosissaan, niin on se kuitenkin aika raas Ylisaaresta. Demillähän tämä sarja istuu nappiin niin 125 000 enintään tienanneille 120 on rahaa. Ja tosiaan mun mielestä se voisi yhtä lailla kuin Jacqueline Monami ja ehkä tietyin varaksi Amaretto Scoopikin voisi tuossa päivän päälähdössä. Mutta joka tapauksessa niin hieno tasoinen.
jos psyykataan nopeasti juoksukulkuun vähän vielä, niin mun mielestä keulat ottaa 3 Star Martini, 4 Regent Setti tai 5 Order by Boss. Ja mä uskon, että se on 3 Star Martini tai Regent Setti. Et Regent Setti, jos se menee ilman kenkiä, se lähtee tosi lujaa ja se on myös semmoinen potentiaalinen yllättäjä, että se pystyy lopettamaan niin napakasti selästä hyvän juoksun saadessaan. Että jos se esimerkiksi psyykataan näin lähtö, että Regent Setti avaa keulaa antaa Jacqueline Monamille, niin kyllä se on puolivaarallinen siinä loppusuoralla sitten. Että tuohon viimeistykseen ei kannata niinku tuijottaa, että se rata oli niin kauheisia ja kaustisilla ja ei näyttänyt ihan helpolta se ravi kyllä. Että mä luulen, että tää tarvii semmoisen pitävän alusta ja sitten kun ilman kenkiä päästellään, niin kyllä se pystyy olemaan tototaistossa. Samat sanat tuohon Star Martiniin, että pystyy haastamaan, mutta ei välttämättä ihan riitä. Torvisen Jukka on tehnyt mun mielestä tosi hyvää sille hevoselle, että se on parantanut askeleen tai 2 tuossa Jukan ohjeistuksessa ja nyt ajetaan taas ilman kenkiä Jukka rattailla. Et esimerkiksi viimeis Vermos hävisi vaan Viktor Kuovadisille, joka oli kuitenkin sai paljon paremman juoksun siinä keulan läheisyydestä. Joutui tulemaan takaa. Sitä ennen Raisula Kirillä ohitti, olisi Classic St. Patin keulasta. Et kyllä se periaatteessa niin voi riittääkin tässä. Et se on nyt mielenkiintoista nähdä, miten tämä juoksu menee, että kuka tässä on esimerkiksi se kuolemanpaikkahevonen, että onko se sitten tuo 8 Velvet Girl, kun sinne ajaa tuolta eteenpäin. Et se oli myös tosi hyvä tuolla Vermos ja näytti niin kuin karkas niin eleettömästi viimeisellä puolikkaalla maisemia, että näytti, että menee kyllä vielä kovemmiskin lähes. Mutta sekin on pikkusen ehkä ylisarja ja sitten tuo 8 paikka, niin on kyllä vähän kaksipiippunen, että jos sit satsaa, niin on kuolemanpaikkaa tarjolla ja ei tämä nyt välttämättä sitten ihan siitä kuitenkaan riitä tälle Jacqueline Monamille ja Demi Develuville ja Amaretto Scoopille. 9 Pedro P on todella mielenkiintoinen, että nakuttanut 12-13 aikaa jatkuvasti läpi Ruotsin kovissa porukoissa. Ja sitä on yritetty ostaa vissiin pidemmän aikaa tänne Suomeen ja nyt se hietsut on tuonne saanut. Ja tulee pitkältä taulta viime syksynä, mutta varmaan niin kuin mätsätty tähän lähtöön ihan niin kuin riittävän hyväksi ainakin, että kyllä se varmaan parantaa niin kuin edelleen tämän jälkeen, mutta jos balanssia kevennellään vähän niin kuin todennäköisesti tehdään ja saa hyvän juoksun tuossa toisarvoilla, niin ei ihan mahdoton pärjääjä. Toi 0,97 ennätys, niin kyllä se jostain kertoo, että pystyy varmasti aika napakkaan kiriin ja näin. Mutta siis kaikkinen niin ihan siis todella hieno lähtö ja mielenkiintoinen myös nähdä, että tässä voidaan mennä aika lujaa toi 200 läpi ja mentiin lujaa tai ei, niin varmaan hieno taistelu nähdään voitosta. Mutta sitten mennään päivän herkkupalon pariin, eli avoin Helsinki-ajo, jossa haetaan vähän asetelmia ehkä jo tämän kevään kotimaisiin suurkilpailuihin. Et monella osallistujalla varmaan olisi mielessä toi Seinäjoki-reissi ja sitten sitä myöten Finlandia. Että tässä on todella mielenkiintoiset hevoset mielenkiintoisilla paikoilla. Et jos nyt lähdetään purkamaan, kansan pelisuosikki on tällä hetkellä, niin palataan sen verran vielä edellisen lähtöön, että mun mielestä toi Jacqueline Monami 34 pinnaa niin on muuten aika maistuva. Ihan niin kuin jopa varma ehdokkaaksi. Vaikka hyvä tasoinen lähtö, niin mun mielestä se on haettu tuossa keulalla, että sitä myötä se on aika osuvakin. Mutta palataan tähän lähtöön. Niin täällä on kansan suosikki, niukka sellainen, en tiedä, voi olla, että kääntyy vielä tuossa päivän mittaan, mutta 5 Surprise Lord. Ja se oli hyvä viimeksi, todella hyvä niin kuin esitys keulasta. Odotinkin vähän, että se parantaa kesää kohti ja niin se tekikin, että meni 13.4 aika eleettömästi ton täyden matka. Jätti Twix-vuosiin selityksestä taakse, joka nyt on kuitenkin aika kova hevonen ja näytti Kuopiosta taas, mikä on tammojaan sekin. Kyllä se kova on ja varmasti haastaa tässä, mutta tämä on aika mielenkiintoinen nyt tämä lähtö, että miten tämä lähtee tästä menemään. Nyt 2 muuta haastajaa, 1 Jonte Boy, 3 Express Duo, jotka on pikkusen enemmän saanut peli, niin niillä kyllä pystyy lähteä sitten niin lujaa, että ei ole Surprise Lordillakaan, vaikka on ihan hurja avaaja, niin mitään asiaa ulkopuolelta ohi. En tiedä sitten, että pystyykö kumpikaan nyt pitää ulkopuolelle. Jos nyt käydään eka toi Jonte Boy läpi, niin en tiedä, mun mielestä mä olin 2 vuotta sitten, tai 2-3 vuotta, koska se toi silloin Elite loppuisi, kun se voitto on 3 vuotta selitin 2 vuotta sitten, niin olin siellä ruotsalaisten merimiesten kanssa jauhoin siellä pikku tuiskeessa baarissa ja niin sitten silloin tuli tää Jonten lähtövuoro ja ne oli vähän sillä että minkälainen hevonen tää on tää Jonte Boy. Sitten mä sanoin, että Hane Petreen Brad Develoup, sitten ne pyöritteli silmiä. Et mä ajattelin, että on oikeesti, että se on parempi kuin Brad, että siitä tulee oikeesti maailmanmestari tästä hevosesta. Ja oli siinä tietysti vähän ehkä ylisanoja, mutta kuitenkin niin kyllä mä siis Jonte Boysta sen kapasiteetista, sen tyylistä mennä silloin kun se on parhaimmillaan, niin onhan se ihan valtava hieno. Ja kyllä se niin ne hevoset, joita se kepitteli tuossa 3-vuotiskaudella, niin onhan nyt ihan järkyttävä. Viime vuosi oli välivuosi ja
oli kaiken näköistä ongelmaa. Ja en tiedä, palaako hevonen enää ikinä tasolle, mutta kyllä mä niinku Suomen raviurheilun kannalta toivoisin sitä, että hieno niinku hevonen kaikkineen, todella tyylikästä menoa. Mä tykkään Korvenoista. Toivottavasti Tuomas saa vielä niinku sen vaihteen päälle, mikä oli tuossa pari vuotta sitten. Nyt on ollut vähän vaisumpaa, mutta ehkä se vielä sieltä tulee. Tosi osaava mies ja hyvää mainosta suomalaisen raviurheiluun ja sitä kautta toivottavasti tämmöiset jonttepojatkin niinku palaisi pikkuhiljaa tasolle. Sitten jos mennään liirumlaarumeiden jälkeen tähän tämän päivän lähtöön, niin ykkösratahan on lähtökohtaisesti todella hyvä Jontelle, mutta Porissa se räyhäsi niin lujaa siinä auton takana, että se vaan niinku kuumeni laukalle ja meni sitten pitkäksi, eikä siinä mitään. Ja Lahdessa meni taas sitten eka startti tauolta ja meni vähän vaikeaksi, mutta eihän se nyt ollut sellainen kuin piti lähellekään mun mielestä. Mutta hevonen on kuulemma näyttänyt todella hyvältä, niinku, ja olen itsekin nähnyt, mutta mä jotenkin luotan vielä näiden ammattilaisten sanaa vielä enemmän, niin on näyttänyt todella hyvältä noissa starteissa, niin, tai ennen starttia, pruveissa ja lämmityksissä. Ja kyllä mä jotenkin uskon, että tämä hevonen tulee vielä. Et jos se on oma itsensä, niin on 21 pinnaa tuosta ykkösradalta, niin oikeasti naurettaa vähän. Mutta kun siinä on sitten taas kolikon kääntöpuoli on se, että kun se voi olla omalla toi laukkaileva jontte, että se ei niinku ole suora tai näin. Mutta joka tapauksessa niin toivotaan nyt vaan ihan Suomen raviurheilun kannalta, että Jonttepoi näyttää muille takakaavioita ja Helsinkiä, jos se painelee semmoisen 11-aikaisen ajan. Ja sitten saadaan vesikeillä oikeasti odottaa näitä Suomen kevään suurkilpailuita. Et kun tämä hevonen mun mielestä niinku riittäisi ihan totaalisestikin niissä. Mut tietysti paljon pitää parantaa ja noin loppuvuoden startit tuolla Ruotsin puolellakin kyllä ne jätti aika paljon toimimisen varaa. Että mutta osaavista käsistä ja kyllä se varmaan vielä tulee jollain lailla ainakin taso. Että kyllähän Jonttepoi riittäisi tässä mun mielestä 80%, että ei se nyt niin, se on niin järkyttävän hyvä hevonen olemassaan. 3. Express Duo, siihen vähän samat sanat, että viime vuonna oikeastaan kylmiltään tuli ja voitti Suurhollolla ajon, niin kyllähän nyt jotain kertoo, että on siellä aika paljon hevosia sisässä. Et sen jälkeen ongelmia, mutta ne on nyt paikannettu ja niitä on hoidettu ja Korventallin silmäterä, niin kyllähän tää tulee niin valmiina starttiin kuin voi tulla. Ja kyllä mä uskon, että sitä on pöllyytetty aika laillakin Vermos ennen tätä. Ja en yllätys, vaikka menisi tuosta tauolta 11 aikaisen läpi ja voittaisi pystyä. Et viime vuonna tuli itse asiassa 7 kuukauden tauolta ja meni heti 11. Että kyllä se pystyy tässä sellaisen repäsemään. Pieni kysymysmerkki on nyt tosiaan tuo lähtö, että sekin lähtee lujaa ja tässä nyt tosiaan, että jos Jonttepoi jos sillä ei satsata ja otetaan nyt varman päälle halutaan ehjä startti, niin Express Duolla voisi olla tässä avaimet sinne keulaan, ja kyllä se siitä pystyy lyömään tämän koko porukan, että on se niin valtava hyvä hevonen. Ja Cypraslorilla ehkä toi vitospaikka, mun mielestä se on pikkusen ehkä paha sille, että se jotenkin mun psyykin mukaan se jää näiden kahden ulkopuolelle, että jompikumpi Express Duo tai Jonttepoi pystyy ne keulat pitämään, ja kyllä siitä kuoleman paikalta on sitten tällaisessa lähdössä tulemista. Toki tässä on kysymysmerkki vielä se, että numero 8 Brett Poko lähtee ihan miljoonaa sille, jos tuolta ulkoa, jos sillä niin satsataan starttiin, mutta mä vähän epäilen, että Aku ottaa varman päälle nyt, että toista kuolemanpaikka juoksuu putkeen tauolta ja varmaan haluta, ja koetaan tulla selis nyt tää ja antaa sitten lisänäyttöjä tulevia tehtäviä varten ja toivoo, että arpa on, niin tosta paranee. Sitten yksi hevonen, mikä pitää mainita, ne oli Onirik. Siitä oli Torvisen Jukalla hyvää tietoa. Tommi oli kertonut, että olisi voittanut viimeksi aktiivisemmalla tai aggressiivisemmalla ajalla Forsassa. Kyllähän se jotain kertoo, että se oli siellä mun pieni idea sillä, että se on nopea hevonen, saa hyvin juoksua ja pystyy spurttaan terävästi. Ja tässä on kaikki edellytykset sellaiset, että todennäköinen juoksupaikka on 2.3. sisällä. Ja sieltä kyllä pystyy napakalla lopetuksella, että jos tullaan loppulujaa ja tilat aukeaa sopivasti, niin semmoisella pienellä lyhyellä kirjalla niin voi vaikka voittaa tällaisen lähdön. Että ei mun mielestä kapasiteetiltaan riitä niin kuin missään nimessä näille parhaille, mutta se, että on niin nopea hevonen ja hyvä taitava kuski rattaalla, niin pystyy olemaan yllättävänkin korkealla. Sitten 6. Prey Frontline oli todella hieno noihin pariin starttiin, mutta sen jälkeen pikkusen vaisumpi Forssas. Hannu kyllä sanoi, että ei kannata unohtaa vielä, että se odotti siitä. Silloin mä juttelin Joensuun Helsingin tai Vermostartti aikaan siitä, niin odotteli ihan niinku tämän kevään suurkilpailuihin jopa siitä niinku potentiaalista menijää. Että jos se nyt palaisi vaikka Joensuun tasolle, niin kyllä se vaarallinen on tässä. Että jos pikkusen hullutellaan alus, niin Hannu saa sen tuosta 2.3. ulos ehkä käännettyä, niin kyllä se pystyy siitä lopettaa aika riuskasti. Sitten tietysti 11 Seabeaskit, siitä pakko sanoa, että viimeksi tuli tosi passiivisen ajan jälkeen tauolta ja nyt varmaan riisutaan kenkiä, tähän lähtöön on mätsätty. Ei ole ihan vaaraton tuolta, että periaatteessa riittää kyllä Suomessa ihan mihin lähtöön tahansa.
että osoittanut kuuluvansa noihin suurkilpailuihin. Ja vaikka paikka on paha, niin jos kärjessä hullutellaan tai tapahtuu jotain outoa, niin ei Seabiskittikään voi laskea ihan ulos. Amazing Soul tulee tauolta, eikä varmaan ihan riitä tässä, mutta kyllä sekin siellä Toton nurkilla on, ja toivotaan valikolle kaikkeen menestystä. Mut 40 minuuttia taas painettu läpändeerasta tässä, ja voisi olla aika vetää kierrosta vähän purkkiin. Et eka lähtö siellä oli tuo Pyörylän Baroni, mun mielestä pitää varmistaa. Turoruutu nyt ainakin, ja Villihuuma on ehkä semmonen mun maistuvin merkki. Se on vain 10 pinnaa pelattu, ja mun mielestä se on tosi hyvän näköinen noihin, ja Teivaiselle tuntuu sopivan käteen aika kivasti. Sitten tietysti Niemensesille ja HV Tuuri oli aika unohdettu, ja kans, niitä mahdollisesti mukaan. Eikä Iinan Maestroakaan voi nyt ihan unohtaa, vaikka tuo takamatka onkin kyllä paha näillä keleillä ja Vermossa. Toinen lähtö, siellä Shadow of Brisbane, myös oma suosikki. Sen jälkeen mä rankkaan kyllä Kalle ja Lancelotin edelleen, että viime kerran epäonnistuminen Forssas, niin kurvien piikkiin, että sinne oli uponnut vauhtia, ja nyt keulaan päästessään niin on 2-6 kova luu, että ei kannata unohtaa. Sitten kolmas semmoinen todella maistuva merkki, niin Joe DiMaggio, rata 1, Tuomas Korvenoja, hevonen tulee tauolta, on ikäluokka meni, ja kapasiteetti riittää aivan helposti näihin lähtöihin, ehdottomasti mukaan joka lapulle. Sitten kolmas lähtö, Costello rokkaa tai sitten ei, että jos Costello, kyllä se vaikeaa tässä häviämään saada, kun se on ravivarma ja se on ihan hurja hevonen, mutta kyllä tässä aina tietysti, jos joku näistä oikein intoutuu näistä vastustajista menemään parhaimpaansa, niin pystyy sen lyömään. Et ei se nyt se tappio, joka ihan mahdoton ole, että niin kuin näki Särkänkalle vaikka lähti 40 metriä edempään, niin piti sitten lopussa aika varmastikin pintaansa, vaikka Costello siihen rinnalle höyryskin. Kyllä tässäkin pystyy mun mielestä joku samanlaisen esityksen parhaimmillaan tekemään. Tarun tuuli nyt ehdottomasti, mehän se on turotuuli, että sehän olisikin ollut kova sana muuten tässä, mutta tarun tuulikin on hyvä, niin se ehdottomasti mukaan. Sitten Piispalan Santeri, aika unohdettu, samoin 8 Humun Humu, että niitä mun mielestä kannattaa pohtia ainakin noilla muutaman prosentin osuuksilla, niin jos haluaa varmistella, ja varmaan ainakin tommosia niin kuin hajotuksia, niin ihan hyviä merkkejä. Sitten Tammalähtö. Täällä on mun kierroksen ideavarma numero 4 Agnes, joka mun mielestä on lähdön paras hevonen hyvällä paikalla, hyvällä kuskilla. Todennäköisen juoksuskenaarion puolesta niin kuin ihan ansaittu ideavarma mun mielestä, että pystyy kokeilemaan niin kuin vaikka vähän isommiskin lapuista. En tiedä sitten, Pidonkemppi on tällä hetkellä suosikki, se varmaan tippuu siitä suosikkiasemasta pois, että ei se kuulu olla suosikkeet. Tulee nyt ekaa kertaa aikuisten joukkoon, ja vaikka on hyvä kapasiteettinen hevonen, niin kyllä tässä haastajat on mun mielestä aika kovia. Se varmistukseen, ja mä ottaisin Agnesin niin kuin yksin. Sitten jos haluaa varmistella, niin Mountain Cleaver ja Stone Isle Jade, ne osuu ekana silmään, että ne on aika unohdettu. Ja sitten Suivikas lähellä tässä, mutta haastajia löytyy. Camry voi parantaa tosi paljon yhtäkkiä, saa keulat tosta. Vitteri, nopea keli suosii, paikka on huono, mutta kauhea pala, ei voi unohtaa. Diktaattori ja Tuikun poi myös ehkä mukaan, että pystyy tekemään omaa juoksua vahvoja menijöitä. Sitten 6. kohde, Jacqueline Monami, tuntuisi vähän siltä, että voisi olla tässä niinku keulapaikalle saumat, vaikka ei suoraan niitä saakkaan, mutta saa haettua ne, ja sen jälkeen on todella vahvoilla. En tiedä, onko Suomen paras tamma tällä hetkellä, mutta ei se nyt kaukanakaan ole, että top 3 olisi kevyesti, ja kyllä se tämmöisessä 125 tonnin ryhmässä on todella kova sana. Mä tarvitsin siihen 2 varmistusta, että ne on 1 Demi de Beluvi ja 10 Amaretto Scoop. Et jos se haluaa varmistaa Jacqueline Monamita, joka ei muuten ole ihan pöllömpi idea varmakaan noilla kohtuu alhaisilla prosenteillaan, niin jos haluaa varmistaa, niin kyllä Amaretto Scoop ja Demi kuuluu mukaan. Et muilla voi olla vähän tekemistä, että Star Martini varmaan roikkuu siinä mukana, mutta pystyykö sitten ihan lyömään näitä, niin kyllä mä pikkusen epäilen. Samoin Regent Setti, että silläkin on hyvä pala, mutta kapasiteetti puhuu kovaa kieltään mun mielestä tossa lähdössä. Sitten viimeinen lähtö, herkkupala. Mun toive on se, että Jonte-poi ottaa Spetsos-luut, ja se on 10-9 läpi mailia. Sitten odotellaan kevään suurkilpailuita, mutta se voi olla aika kaukainen haavekin tällä hetkellä, jos suoraan sanotaan. Että todennäköisesti siinä, että halutaan vaan ehjää juoksua ja saada hevonen pikkuhiljaa sille tasolle, millä se kuuluu. Express Duo on samat sanat. Mä toivon todella, että se palaa tauolta sellaisena, kun se oli esimerkiksi viime suurhollolla aikaan, miksei jopa parempana. Et nyt kun se vaiva on saatu paikannettu ja se on saatu hoidettua, niin pystyy olemaan Suomen paras hevonen mun mielestä. 5 Suprasoldi haastaa, mutta ei kuulu olla suosikki. Silläkin toi suoritustaso ailahtelee niin raakasti välillä,
Ei pysty sanoa siitä oikein mitään varmaa ikinä. Ja nyt todennäköisesti joutuu juokseen kuoleman paikalla. Kyllä se tällaisessa lähdössä, kun mennään todennäköisesti 11 läpi, niin on se aika raju paikka. Takarivistä sitten Seabiskitti ehdottomasti mukaan. Sille kuuluu vissiin oikeasti ihan hyvää. Ja vaikka se oli viimeksi passiivisen ajan jälkeen vasta 9, niin voi parantaa vaikka 3 sekuntia tähän lähtöön. Ja niin pitääkin parantaa, mutta kyllä siinä on kapasiteetti riittää ja Mika osaa sillä ajaa. Ja kenkiä varmaan riisutaan, niin on vaarallinen. 8 Pretpoko on kanssa aika unohdettu, 6 pinnaa vaan pelattu, että kyllä sekin pystyy jostain muualta kuin keulasta voittaa. Sekin selästä tulee napakasti. Samoin Brave Frontline ja Onirik. Kyllä tässä on vähän, että miten tämä psyykkaa tämän lähdön. Että kannattaa myös kommentteja kuunnella, miten näillä ajetaan näillä hevosilla 135. No pitosella varmaan Supraslogilla avataan lujaa, mutta miten 1, Jontepo ja 3 Express Duo, että minkälaiset ajatukset niillä on. Mutta kannattaa ottaa huomioon, että nyt on viimeisiä startteja antaa näyttöä esimerkiksi Seinäjoki-reissiin, niin kyllä tässä varmaan ihan tosissaan kilpaa ajetaan niin kuin jokaisella hevosella. Et todella hienot ravit, ilman muuta kaikki paikan päälle. Itsehän en sinne pääse, koska joudun tekemään töitä. Mutta kun tästä ravikornerista, niin tästä ei ihan hirveästi tipu mitään. Täällä aletaan vain YouTubeen, niin joutuu jonkun verran vielä painaa duunia. Mutta tosiaan kaikki paikan päälle vermoja ja siellä on raviurheilua parhaimmillaan ja hyvä lämmittelykisa, niin sanotusti sitten Finlandia varten, joka vajaan kuukauden päästä juostaa. Ei muuta kuin tsemppiä peleihin ja jos tulee jotain mieleen palautetta, niin saa laittaa meikäläiselle Twitteristä, että siellä on aina välillä tullut risuja ja ruusujakin, että näitä äänitellään ilman paineita ja pienellä budjetilla vedetään tuohon pädin ruudulle, mutta kyllä täältä varmaan joku aina jotain tipsejäkin saanut ja ei näitä mun mielestä liikaa näitä vihjeitä, että se on ihan kiva, että näitä tehdään ja onneksi moni muukin on tähän innostunut, niin saadaan oikeasti peli kiertää ja sitä kautta Suomen raviurheilu nousu. Jes, palataan ensi viikolla.